Ekologinen septi- ja kasetti-WC-huuhteluaine Solbio on karvaanarin ja luonnonystävän valinta. No niin, heippa rallaa Camping Svider ja samallakaan nyt se voidaan sanoa Varsovalle, vaikka me Varsovassa nyt käytykään. Lähtiessä löytyi harmaa vesikaivo, että vaikka alussa sanovat, että kaatavat laskekaa vaan maahan harmaa vedet, no eihän me laskettu mihinkään niitä, vaikka kuipualas ollaan. Vaikkei se nyt mitään ydinjätettä ole, mutta kaadetaan nyt seuraavaan paikkaan sitten ihan asianmukaiseen mestaan kuitenkin. On vähän periaatekysymystä siitä ainakin. Ja eli sitten kun mennään seuraavaan campingiin, jos siellä olisi vaikka sitten meillä alkaa olla kyllä vähän tiukka tilanne, että meillä on 80% harmaa vedet täynnä ja ei ole enää raikasta vettä, niin toivon mukaan vesihuolto saadaan tehtyä seuraavassa paikassa. Mutta joka tapauksessa meillä on 360 kilometriä matkaa. 5 tuntia 43 minuuttia näyttää navi Liettuan puolelle ja nyt täytyy sanoa, että enpäs sitten muista mikä oli. Marjaupoli, mikä se oli? Marjaupoli, en muista sen paikan nimeä. Joku. Okei, mutta nyt meidän täytyy varmaan ottaa yhteyttä takana olevaan autoon, koska nehän ei tiedä käännyttiinkö me oikealle vaan vasemmalle. Ja tähän rakentuu sitten lisää moottoritietä. Ja on ollut tänään ihan hyvää moottoritiepätkää. Lepposasti tultu pätkä kyllä, että ei ole mitään valittamista sen suhteen sen jälkeen kun päästiin moottoritielle. Nyt ei siinä vaikka vähän liikennettä ja körötelty semmoista vakkaria navin mukaan, semmoista 88 aika lailla. Ja me mennään suoraan. No, tässä nyt taas päästiin moottoritielle ja ajellaan kohti Liettuan rajaa. Ja, ei tässä kyllä liikenne paljon. Hyvä, ettei ole moottoritie ihan kokonaan itsellään. Että joo, ja nyt aletaan pikkuhiljaa menemään sitten Puolasta Liettuan puolelle ja no tossakin on superalko näköjään. No, nyt me varmaan ajetaan kyllä superalkon ohi. Jatka suoraan E67, sitten määränpää on oikealla. Olisikohan tää viimeinen kamera sitten maksupysähdyspaikka Lietuvos Republika. Määränpääsi on oikealla. Joo. Nyt tuli vähän huonokuntoista tiepätkää tähän näin, mutta olisikohan tossa niinku nämä vanhat raja-asema rakennukset taas. Nyt me ollaan siis Liettuassa. Niin on, mutta ainakin viime vuonna niin
taisivat olla tällä tavalla tässä näin viime vuonna koko tullessa. Mä höpettelin ihan omia, niin siinä on rajavartiolaitos. Näin poispäin. Täällä on poliisia ja Polichika, Chia. Tästä nyt kruisaillaan läpi. Kaiferi pesee autoa. Pesisikö se meidänkin, kun vetelisi tohon noin? Oho. Tässä on vähän Sitten seuraavaksi mietitään Huoltsikkaa. Joo, seuraavaksi on huoltoasema paikka. Täällä nyt kurvaillaan tosiaan Marijampolessa etsimässä kauppaa. Tumpila ja Nannel on navigaattorissa Maxim. Täällä pitäisi olla 3 Maximia, mutta johonkin nyt kuitenkin päästäisiin ja sillä tavalla ja sen jälkeen painutaan kämppärille. Ihan mielenkiintoista reittiä tää on ajattanut kanssa. Tulee tämmönen Marijampole sightseeing tässä samalla. Joo, nyt aletaan lähestyä sitten camping-aluetta. Saa nähdä minkälainen paikka tää on. Toivon mukaan vähän niinku astetta mukavamman oloinen kuin tuo edellinen, että ainakin mainostivat, että täällä olisi sauna ja kaikkea. Itse asiassa kuvassahan se oli oikein viimeisen päälle se saunan. Mutta katsotaan. Tässä on ainakin jonkun ihan yksityiset tilukset, ihan hienon näköistä settiä, kivimuuria ja porttia ja ei mikään ihan pikkutalo. No. Se on oma beach volley -kenttä sitten. Hauska. No, mielenkiintoista nähdä minkälainen meistä tulee. Täällä on oikein ohjauskin näköjään. Tumppi soitti. Ai Tumppi soitti. No niin. Sitten otetaan tuolta vähän Ulman kautta. Moi. Täälläkin on beach volley -kenttä. Joo. Aika kivan näköinen puistomesta. Jätetään tähän nyt autot toistaiseksi. Täältä saatiin nyt autoille paikat täältä. Tää on siis Marjulanka Camping Liettuassa ja Marijupoliko tää nyt oli tää paikka. Mutta siis tosi kiva, olisi tää joen Poukama, mistä tää rantsu on, tuossa on hiekkarantaa ja käytiin sauna, Sarvian saunat oli, katsotaan niitä vaikka huomenna enemmän. Me ollaan ehkä, jos ei sada, niin me ollaan ehkä täällä pari päivää. Grilli on kuumana ja meillä on tarkoitus vetää vähän saslik-tyyppistä possun kasleria ja sitten yksi entrecot siitä ja ehkä, en tiedä, katsotaan vedetäänkö vielä makkaraa siihen, mutta idea olisi, että tää on semmonen Rallu ja Tumpin grilltelleri tällä kertaa. Sen tyyppisesti tehdään ja tää on tosi kiva camping. Ainakin meistä niinku tuntuu siltä, että tää miljöö, missä me ollaan, niin tää on tosi makea. Sitten täällä on kaikki tosi siististi. Löytyy harmaan veden tyhjennyskaivo. Katsotaan vähän tätä mestaa enemmän. Eli tää on tämmönen siistin näköinen alue. Tässä on beach volley -kenttää ja foodismaalia tuolla ja tässä on tää klubirakennus ja sitten tuolla on sauna. Mennään kattoo se sauna vielä. Se on täällä. Oli erittäin hyvät löylyt, käytiin eilen täällä. Ja
Sillä että täällä on. Tää on ihan kuin lähes käyttämättömän oloinen. Mutta on käytetty, kun mekin käytiin siellä. Arvi on kiuas ja näin ja sitten tuolla on suihkut ja veski sitten ja tässä on niinku pukkari, missä me nyt seistään ja tässä on sitten terassi, missä voi vilvotella ja tuolta pääsee tuosta autojen takaa, niin pääsee rantsuun uimaankin, jos haluaa. Ei, tosi kiva paikka tää on. Kyllä niinku. Nyt oli aika kiva aurinkoinen ilta tähän. Mutta me mennään nyt autoon kuitenkin vetää moottoriturpiin. No niin, aletaan tästä tekee Tumpin kanssa pulled porkia, eli tähän pulled pork hampurilaisia tänään. Vedetään tuohon grilliin ne savustumaan ensiksi ja sitten nippuun ne ja hautumaan ja näin poispäin. Tumppi saa nyt olla maustemestari, meikäläinen kuvaa. Katsotaan ensin muuten, minkälaista miljöä. Se on aika kiva miljöä tuossa takana. Joo. Ja siellä meillä on possun kasleria. Tai niin me tulkittiin, kun täällä oli joku, mä en muista minkä niminen se oli, mutta kaslerilta se näytti. Kiulankin, mutta kyllä se on kasleri. Ja pari palaa, kun ei saatu semmoista niinku isoa, että nämä oli mitä oli tarjolla. Että Joo. noista me lähdetään liikenteeseen. Heitetään vähän sinappia pintaa siihen, saadaan vähän paremmin vielä ehkä tarttua. No makua saadaan ja tietenkin sitten tällainen barbecue seasoning ultimate rub. Paikallinen rubi, niin kokeillaan sitä. Mennään sillä. Varmaan aika samanlaista kuin valtaosa, mutta kun nyt ollaan reissun päällä, niin on kiva vähän kokeilla heidän omia juttuja. Niin. Joo. Paljon sulla oli ajatus, että me näytetään noille savua 2-3 tuntia vai? Siis itse savua? No sinne mä laitan muutaman tommosen omenapuun palan, pari kappaletta. Siitä nyt tulee mitä tulee. Ja annetaan olla tuolla muhimassa. Ja toki noista hiiligrillistä tuleehan sieltä nyt aina siitä itse hiilistäkin, mutta noi ei ollut niin toi jotain kova puuta, mitä toi on, mitä tossa, niin siinä ei nyt niin mun mielestä hirveästi niin kuin makua siinä hiilessä tai siis savussa. Varsinkin kun sä niin kuin sanotaan aika pienellä lämmöllä painelet menemään, niin siinä ei tule sellaista, se ei niin kuin paahdu samalla lailla se. Ja vähän nyt joudun kääntelemään näitä, mä säästelen näitä hanskoja, niin aha, tein tuohon reijän sitten heti pohjaa. Mutta ideahan on se, että ne on eka niin kuin tollasenaan siellä saamassa savua ja sitten sen jälkeen jossain kohtaa ne paketoidaan sitten niin kuin matala lämmöllä kypsyy ja pysyy se mehukkuus siellä vai? Joo. Nostetaan lämmöt sitten niinku, tai ei lämpöä nosteta vaan lihan lämpö sitten sinne jonnekin 8-90 loppupeleissä, vaan mikä meillä on target. Joku sellainen se voisi olla. Täytyy vähän katsella, miltä ne näyttää. Ja ei tässä ole, toki näistä tehdään ylikypsää tavallaan, niin sitten se on mukava repiä. Mä veikkaan, että olisiko se ollut jossain siellä 90. Alkaa olla semmoista helposti sitten revittävää kamaa. Joo. Sittenhän tossakin pohdittiin sitä, että omenamehuhan olisi ollut hyvä laittaa sitten, jos se paketoi sinne folioon vähän omenamehu, siitä tulee makua ja sitten se myös kosteuttaa sitä. Joku mehu voisi olla. Meillä ei nyt vaan ole omenamehua. No voi olla, että me tehdään vaikka joku ehkä joku barbecue-soosi, jos tuolta löytyy, laitetaan vettä, tehdään siitä semmonen juokseva tämmönen niin, ja töytetään sitä sinne ja folio kiinni. Ja laitetaan vähän hyvää valkoviiniä sinne, omenaista valkoviiniä. No se on, jotkut käyttää kokista ja milloin mitäkin. Että ei tässä nyt oikein ole semmoista oikeaa tai väärää mun mielestä. Ei, sehän on riippuu mitä makuja halutaan. Kyllä. Vois mä avannut, sulla on toinen käsi vielä puhdas. Joo. Sitten sä alat sotkea.
Mä ajattelin laittaa tätä, joo. Mä vähän sekoitin. Näissä kannattaa yleensä, näissä riippuu vähän, niin tässäkin on suolaa. Niin joskus se suola menee tänne pohjalle enemmän. Niin jonkun aikaa ravistelin ennen kuin nyt tavallaan otettiin käyttöön. En tiedä, miten suolainen tää nyt sitten on tai ei ole. Joo. Ja raviahan saa laittaa. No siitä tulee vähän tämmönen taikina tähän ja kohta kun tää osa varisee pois ja mä pyörittelen näitä, niin katsotaan vähän miten tää istuu. Nyt vähän pyörittelen, niin katsotaan tota. Sä voisit oikeastaan. Niin, nyt ei tarvitse tätä paperia tuhlata nyt. Mä vähän taputtelen jossain vaiheessa. Joo. No toinen on vielä. Tää on ihan hauskaa tämmöstä niin sanottu vapaa, tai silloin kun on aikaa tehdä ja niin kuin puuhastaa. Sitten tää tulee tietysti siellä niin kuin itsekseen, että siitä voi meilläkin on tarkoitus alkaa pelaa pihajatsia tossa. Niin tämähän tulee niin kuin tuolla grillissä tai savustimessa tai missä näitä ikinä haluaa tehdäkään, niin näähän tulee niin kuin itsekseen. No jos tässä nyt katsoo, että kauan tässä nyt meni. Me laitettiin tuohon vähän sinappia, sitten nämä mausteet. Nyt nämä on niin periaatteessa sitten valmiit, menee tuonne grilliin ja sitten se on vähän semmoista odottelua oikeastaan enemmän. Että eihän tämä niinku mikään älytön homma ole sinänsä. Ei. Meillä on täällä vähän ampiaisia kavereita. Joo, mutta ne ei ole aika toistaiseksi nyt, en sano vielä mitään, mutta ne on ollut, ne on ollut lempeitä kavereita vielä. On. Ne tietää, että joko ne on lempeitä tai sitten pääsee ampiaisten taivaaseen. Joo, ne ei ole ollut sellaisia. Ehkä tämä on tämä vaihe kesästä vielä, ettei niillä on niinku loppu lähellä. No kohta mulla on joku silmä ummessa. Poraa sua nenää, joo. Laitetaan tänne vähän taputellaan. Niin. Tässä oli vähän tämmönen repale. Sen olisi voinut leikata pois, mutta tässä oli vähän ajatus, että mä taittelen sen tänne vähän ja laitetaan ne silleen jännästi, kun tää on vähän ohuempi, niin laitetaan ne vähän tolleen päällekkäin tonne noin. Niin. Kyllä, kypsyy sitten tasaisen. Mun mielestä tässä on nyt ainakin rubia silleen sopivasti ja veikkaan, että sit kun nää revitään, niin se koko homma sitten aikanaan tasottuu vielä. Kyllä. Jotain tän tyyppistä. Joo. Jep, ei mitään, heitetään grilliin. Tämmöiset omenapuupalat. Laitetaan ne niin kuin johonkin. Niitä voi vähän painaa, niin sitten toi menee. Katsotaan, jos toi, tää on tarkoitus saada. Kärki sinne. Joo, tää on vähän täynnä nyt hiiliä. Ja tää on vähän viritysmerkkinen tää mun. Että täytyisi saada tää. Niin, täytyisi saada noin. Se menee siihen päälle noin. Mä luulen, että se on hyvä noin. Sitten vaan jos se. Oliks tää nyt? Joo, se pitää vaan yrittää laittaa tuohon hiilien päälle nyt jotenkin. Ja sitten, että sieltä pääsee joka puolelta vähän ilmaa, niin ei se ole sen kummempi. Yes. Ota, no. Ja sen vaan nostat siihen. Niin. Joo, mä nostan sen, mutta otetaan tolla vähän. Mut se on aika hyvä, kyllä sieltä tulee smokea. Saada vähän tasaisemmin. No niin. Joo. Tää oli vaan, kun en löytänyt suoraan semmoista tähän tarkoitettua, niin toi on ihan pizzakivi. Ajaa asian hyvin. Ajaa asian hyvin. Se antaa nyt sitten epäsuoraa, että se ei niinku paahdu koko. Sehän palaisi muuten toi tosta hiilien päällä, niin toi tekee tästä tämmöisen uunimaisen. Se on ihan ok. Meillä olisi ota siitä, älä ota siitä kesken. Ei oo. Meillä olisi perinteinen toi. Tosta, no ihan mistä vaan. Tämähän nyt ei ole kuuma ollenkaan. Ei oo, kun se ei ole vielä ollut siellä. Niin meillä olisi perinteinen toi grillimakkara, jos ei olisi välissä. Eli possusta tulisi palannut pinta ja raaka keskeltä. Joo, se ei ole ehkä se, mitä tänään tavoitellaan. Että. No ei ihan. Jes. No niin, mäkin sain sotkettua itteni tuolla sinapilla. Niin Sinep. mä oon niinku messissä mukana. Joo. Se on kiva, kun on vähän kädet niinku messissä, kun tehdään ruokaa. On. Mä ajattelin, että jos kokeillaan tämmönen, että laitetaan nää vähän. En tiedä, onko tämä hyvä idea. Mutta tässä oli vähän tämmönen repale, niin joo. mä ajattelin, että jos tehdään niinku silleen, että saadaan nää niinku nätisti tänne nyt jotenkin kypsymään tähän päällekkäin. Siinähän se on. Siinä ne saa rauhassa olla. Ja nyt laitetaan koppaa kiinni ja hallitaan sitä savua sitten, ettei tule liian lämmin tonne, vaan ennemminkin nyt
kiva niin. tommonen savu. Eli niin kuin tuossa aikaisemminkin on puhuttu, niin tätä grilliä lämpötilaahan säädetään tuolla ilmaventtiilillä sekä tuolla yläilmaventtiilillä. Ja niitä säätämällä sitten katsotaan mittarista. Mihin me halutaan toi ungefär sinne 100 vai haluatko se lämpimään? Voisi olla vähän reilu 100 tänään. Että vähän riippuu milloin sen haluaa valmiiksi. Ja tänään ehkä pitää yrittää, että silloin viimeksi kun tehtiin hitaalla siellä Itävallassa niitä kanoja, niin silloinhan me vähän tehtiin muuta siinä välissä, niin sehän karkasi sitten yli se lämpö. Kyllä. Mutta nyt tänään yritetään, että ei menisi niin yli. Joo. Mä monesti, no sanotaan 100, maks 120 mä oon tehnyt, jos mä oon tehnyt. Sitten siellä loppupäässä, niin sit mä oon nostanut niin lämpöä. Joo, ja sitten jos se on foliossa, niin se on helpompi foliossa vielä. Joo, että savuaikana, niin että mahdollisimman miedolla ja se ettei karkaa. No savu tarttuu paremmin, jos on liha mahdollisimman kylmää. Sitten kun se saavuttaa tietyn lämpötilan, niin se ei enää samalla lailla takerru. Toki eihän tämä palvaamista ole, vaan tämä nyt on vaan, että saadaan yksi aromi siihen ja kypsytetty. Että tätä kotiuunissa ei ole näin kuin tälleen mielellään tee, siitä tulee sanomista, jos sulla on puupalikoit siellä. No, mutta grillissä se voi tehdä. Kyllä. Ja tämän voi tehdä myöskin, totta kai kivempi ja parempi tulee hiiligrillissä, mutta sä voit kaasugrillissäkin ihan yhtä hyvin savustaa. Että se vaan vaatii sitten, vähän kuluu kaasua, mutta ei se mitään, sulla pitää olla savuboksit siellä ja sitten sillain sen tyyppinen grilli, kupugrilli, että se onnistuu. Joo. Mutta savustaminen onnistuu myöskin sillä ja totta kai pelleteillä ja muillakin grilleillä. Ja hei, yllätys, smokerillakin se onnistuu. Joo, sekin on muuten yksi totta. Niitä on jos jonkunnäköisiä laitteita nykyään. Että on, näin on. Tässä nyt on ehkä kiva just, että tässä on vähän kaikki niin kuin yhdessä grillissä siinä mielessä, että on hiiligrilli, uuni, savustus, mahdollisuudet helposti. Näin on. Joo, annetaan se sinne, aletaan pelaa pihajatsi. Eikö meillä ollut se? Meillä on tässä tämmönen pihajatsi ja Tumppi on erityisesti tästä innoissa. Mä oon kaikista pihapeleistä yleensä ihan kympillä mukana. Eli aloitettiin nyt pelaamaan. Katsotaan mitä tästä tulee. Oho, hyvä ettei tule heti jatsi. 3-6 heti laakiin. Oi mikä omenan tuossa tulee. Siihen se sitten jääkin. Älä manaa. Nyt jos tulee jatsi, niin mä juon kaljaa loppuun. Oho. No ei tarvinnut. No ei, mutta sä oot 3-6. 3 samaa. 3 samaa. Eli maksimipisteet. Mitä 3 paria? Kutosia, eiks niin? Alas. Kutosia. Mä voin laittaa 3 samaa. Niin. Tässä on vähän nyt niinku opettelemista näillä roolilla. Tietenkin maksimi 3 Kato, kun tää on tämmönen erilainen paperi. Mä en oo nähnyt tällaista. Noin. Joo. Anne. Nyt on mielenkiintoista kyllä katsoa, että missä toi puussa toi seuraavassa toi sunlight on. Tuossa on joku puu vielä, mihin se ei oo osunut. Niin on. No, äkästä tuoko hänelle painaa? No ei, mutta ei se... vähän on villin näköistä touhu. Oh. Onks toi ykkönen? Nimittäin tuolla... Tuolla on nyt yksi puu jo, mistä tosiaan niinku moottorisahalla isäntä kävi vähän saamassa oksaa pois, kun tää sunlight kävi tööttäämässä siihen. Vahinkoja sattuu, ei siinä mitään. Vitonen pitäisi saada ykkösestä. Tulee joku chatuma. Oi. Lähellä oli. Otatko ykköset? Vai mitä otat? Otetaan nyt sitten. Sä vähän hävitä siinä vaan niin. Ja että jatsin heitit sitten Ekalla. ensimmäisellä 2 heittoa ja niin. eka yritys. No meinaatko, että otatko jatsin vai otatko kutoset? Jatsin. Jatsin. Aha, tämmöiseksi tää menee. Nyt sovelletaan, eli lihoille vähän nestettä. Kaapista löytyy Zero Cola. Laitetaan se. Sitten ystävällinen campingalueen isä
isäntä. Saatiin häneltä appelsiinimehua. Laitetaan sitä tonne jonkun verran. Sitten ruokasokeria sinne. Ja sotketaan liemiä. Sitten katsotaan vähän, mitä me saadaan aikaisemmin. Mä luulen, että tästä tulee ihan hauska. Vai mitä on Tumppi mieltä? Eipä ole ennen tullut tollanen miksi tehtyä, mutta tavallaan tuossa on jotain oudon hyvää, mutta katsotaan miten käy. Katsotaan miten käy, kun tästä nyt mennään. Sitä pitää aina soveltaa sitä mitä on, niin ja sitten syödään sitä mitä tulee. Niin. Se on just näin. Mutta mä ajattelen, että tosta niinku tää appelsiinin hapokkuus kuitenkin se on heijä. Sitruuna olisi yksi mitä mä mietin, että hän olisi voinut heittää vähän. Ei. No niin, ei tietenkään. Koska sokeri ja happo, niin sehän se on nyt on ihan. Sellaista omenaa sen savun muodossa ihan riittävästi. Joo. Ja happo appelsiini. Sekin on. Ja kokis jo aika hapan. Oho. No, sehän on vallan hyvä. Kuule, tän omenaisempaa tästä setistä ei saa mitä tää on. Ruvetaan olemaan niinku. Tää on ihan kuin omenamehu vetää ilman, että tässä on omenan omena. Noniin. Jaha. Sehän meillä on 2 hiilostunutta kökelöä. Ei oo näin ihan. Voisi katsoa paljon sen. Otappa sä vähän lämpöä. Niin, katsotaan vähän. 70. On täällä aika kova. Joo, 80. Joo. 80. Joo, tässä on varmaan vähän vähemmän. No, paja-asteella. Joo, no ei mitään. No niin, pistetään Nää voi tietysti olla aika lämpimiä. Joo, mä ajattelin, että jos se nostaisi, mä tiedän vähän tätä näin. Noin. Näinpä. Noin. Jotenko mä vähän nastiksi. No vähän hintsu. Joo, on tämmöstä. Mut sit niin heitetään sitä. Tarvii varmaan vähän lisää folioa näköjään. Joo. Ota pari tuommoista palaa, jos viit. Eli nyt kaadetaan tää meidän herkullinen appelsiinikola ruokosokeri liemi tonne päälle ja sitten Yritän vähän nyytitetään tehdään niin sanotusti. Noin tiukka paketti tähän. Noin ja vähän päälle. Meidän se sanoi, että vanhoilla sepän käsillä, mutta minähän se seppä olin. Ai niin, tämä on konttorinimi. Nyt vasta huomasin, että ei perhana se polttaa. Poppa. Annetaan sen siinä sitten. Okei. Muuhi. Joo. Sitten me lähdetään opiskelemaan auringonpaisteesta. Joo. Vitosia. Ei oo femmoja vielä. Ei oo kahta parikaan. Täyskäsi 3 vitosta kutosta. Mitä Tumppi sattuu just käymään? Taisi tulla toisella heitolla sitten vihdoin jatsi. 5 kutosta. Laitatko kutosiin vai? No mä just vähän mietin, että laittaisiko kutosiin vai jatsiin. Niin, Sannahan on heittänyt jo jatsin 2 kertaa. Joo, mä laitan kyllä jatsiin. Okei. Okay. Lihat on tossa vetäytymässä rauhassa ja grilli laitettiin uudestaan. Nyt mä teen tähän tämmöstä pientä burgerisoosia.
Laitetaan tänne majoneesia pohjalle. Olisikohan ton verran. Noin. Sitten Dijon sinappia. Lähetään tommonen teelusikallinen nyt alkuun. Eikö nyt siihen? Ja mihin mä nyt laitan? Mulla ei ole mitään mihin mä laitan se. Olkoon tossa. Sitten ketsuppia. Noin. Worcester soosia. Ei se hemmetin sipuli. Se Noin. punasipuli, missä nyt etikkaa tai mitä siinä oli, mitä sä teit viimeksi? Vähän valkosipuli, tämmösiä fleikkejä sinne. Sipuli sulle. Noin. Rouhitaan suola. Musta pippuri. Sitten sekoitetaan ja maistetaan ja sen jälkeen vielä jatketaan tarvittaessa maustamista. Tän näköistä tästä niinku tulee sitten. Ja tää on ihan yleispätevä hampurilaissoosi kaikille hampurilaisille. Ton näköinen kastike. Katsotaan. Tuli melkein niinku kerralla siinä. Ehkä laitan ihan tilkan ketsuppia päälle. Nanne ravistelee siellä. Pikkelöityä sipuli. Ai. Kuulostaa hyvältä. Ja varmasti maistuu hyvältä. Ton näköinen kaveri siitä nyt tuli. Hyvä on, ala rakentaa omaa. Meillä tässä mä menin vähän lepäämään autoa, sillä väliin nämä olikin järkännyt jo huomiset kaikki valmiiksi. Eli heti kun selkänsä kääntää, niin kiirettä pukkaili. Meillä oli aamulla heti 8 vissiin lähetys kun lähtö jonnekin. Mihin me ollaan oikein menossa? Mikähän maa se oli? Liettua. Ei kun me ollaan Liettuassa, nyt se on Latvia. Joo. Me mennään sinne, missä me oltiin viime reissulla muutama päivä möllötettiin. Juracenikkiin. Kyllä. Joo. Niin mä ymmärsin, että olette varannut sinne niin kuin buukkanut ajat 8 pitää lähteä, kun NATO ohjustaa. Kyllä. Joo. Tämä on tekijöiden, sä et edes kattonut paneeliin, sä nukuit. Mä katoin ja sit mä nukuin välillä, kun ei tapahtunut mitään. Okei, no mutta ei mitään, näytti hyvältä. Joo, mutta joo, siis tää on tosi kiva paikka ollut kyllä tää, että tätä voi kyllä lämpimästi suositella tätä mestaa. Katsotaan vielä tähän. Tuli hieno tää ilta tähän näin. Pikkasen tuulee, mutta ei paljon. Tässä tosiaan niin tämän kämppärin laituri on vielä niin kuin, tossa on toi polkuvene, niin siitä sitten vähän eteenpäin tohon, niin tuolla on laituri vielä, tämän kämppärin laituri. Noi viereiset laiturit on sitten naapuritonttien. Mutta täällä on sitten kaikkea tällaisia loosseja, että missä voi istua ja syödä, jos ei nyt ole omia systeemejä mukana, mutta meillä nyt oli omat. Tässäkin olisi voinut olla hauska lavoista rakennettu tommonen sohva. Kaikki hyvä.